Morjens vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pari eksynyt ja tervetuloa uuden viikonlopun pari ajamista. Nyt on itse asiassa sunnuntai, lauantai, ei ajettu ollenkaan, koska täällä oli pakkasta se miinus 20 aika lailla, tai tippui jossain kohtaa miinus 17, mutta päätettiin, pidetään välipäivä ja tänään kun on vähän edes lämpöisempää, niin lähdetään ajamaan. Niin katsotaan, täällä alkaa olla oikeasti tätä lunta tosi hyvin ja tuolla on sellainen auke, mihin tuiskuttaa ihan sikana välillä lunta, niin siellä on oikeasti niin kuin kunnon kinokset. Mut joo, mulla on vähän takaiskaria säädetty, löysempi jousi tällä hetkellä kiinni siellä. Katsotaan miten se toimii, alkaisiko takaiskari olemaan nyt niin kuin sellainen ihan täydellinen. Se on ollut hyvä, mutta mä halusin vielä kokeilla löysempää jousta. Nyt mulla on 3.8 kiinni, että joskus olisi parempi tohon niin kuin spooriaimiseen vielä. Varsinkin mun painolle, mä oon sen verran kevyt kuljettaja. Katsotaan miten se toimii. Ihan sikamakee ilma, tällainen kiva, raikas talvisää ja sitten meillä on nuotio tuolla, siellä on kuulemma makkaraakin. Ihan täydellinen ajopäivä. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä koitan kuvata teille vähän enemmän. Aina mä mietin, että mun pitäisi kuvata enemmän teille videoa, mutta sitten jostain syystä se on vaan kiireellistä. Koitetaan tänään saada kuitenkin vähän enemmän videoa kuin aikaisemmin. Lunta on, oli kiva aukasta. Tuiskuttanut ihan umpea ton reiti. Mut nyt se on ihan kiva, kun se pääsee ajaa. Se paranee joka kierros, kun on useampi pyörä. Niin kun helpottuu, se tamppaantuu vähän ja tulee kovemmaksi, niin tulee paljon mukavempi ajaa. Mut kyllä niinku mä oon ihan loppu ton kierroksen jälkeen. Kyllä niinku niin hankalaa tollaset pöperpooria koko ajan vähän niinku joutuu tekemään. Ei pääse oikein niinku missään lepään. Niin tosi raskas kierros ainakin itselle, ei vielä spoori mene niin helposti, että mukavaa puuhaa. Tykkääks Tuomas? Tykkää. Mitä enemmän lunta sen parempi? Näin on. Mut joo, katsotaan. Kyllä mustakin alkaa pikkuhiljaa spoorikettu kuoriutua. Tuomas sanoi jo, että oli ihan hyvä kyyti, niin mä uskon siihen. Oli ihan hyvä kyyti. Katsotaan, vielä kellotellaan ja ajetaan, niin koitetaan vielä saada vähän ajasta pois. Löysempi jousi oli muuten parempi, kun vaihto tuohon pyörään. Toimii huomattavasti paremmin ainakin itsellä tonne spooriin. On sellainen, niin kuin, siitä alusta niin kuin, tavallaan on vähän löysempi, niin se isot patis kerkee mennä syvemmälle, niin se ei linkase niin takakorkeet sitten. Joo, katsotaan. Äsken 20. Mä meinasin, että mä jätän nyt sama. Mm-hmm.
oli saipäivä takana. Erittäin hauskaa ja makkarat syöty. Tossa oli notski, makkaraa sai. Tällainen ajopäivä, siis ihan sikamakeet, hyvä fiilis jäi. Tuntuu, että ajokin kulki hyvin, että niinku itselle hyvin, että mitä mä oon normaalisti sporia ajanut. Että kyllä tässä niinku eteenpäin ollaan menty, positiivista ruokkii, saa niinku taas sellaista tavallaan uutta energiaa tuohon hommaan heti kun huomaa, että töitä mitä nyt on tehty, reenattu paljon, niin tuo vähän tuloksia, niin kyllä se aina potkii lisää vaan eteenpäin. Et ehkä sellainen pieni sporike tuolla alkaa musta syntymään. Mä jopa tykkäsin oikeesti, että oli tällainen keli. Tosi raskasta se oli, mutta erittäin hauskaa. Mä oon ehkä kipeä, mutta talvienduro on oikeesti ihan siistiä tällä hetkellä. Vaikka mä ihan täysin kesäenduro kuljettaa oikein. Mut katsotaan, täytyy tossa alkaa vähän muillakin pätkillä käymään kuin aina näillä samoilla, niin alkaa sit näkee, että miten se luonnistuu sielläkin, kun se ei ole tuttuu pätkää. Ainakin tällä hetkellä tämä homma maistuu. Se on tärkeintä. Toivotaan vielä, että saadaan tosi jotain kisoja nyt järjestettyä, että kaikki ei täysin peruuntuisi, mutta totta kai mennään koronarajoitusten mukaan. Et ne sen määrittää, ajetaanko vai ei. Toivotaan, että pääsis vähän kisaamaan, pääsis näkemään, että mikä se on vauhti oikeasti on muihinkin verrattuna. Niin toivotaan, että se on ainakin hyvä. Sen eteen tehdään töitä. Erittäin paljon kiitos, että sä katsoit tämän videon, jos sä tykkäsit. Jätä ihmeessä peukkua, kommentoi, jos joku jäi mietityttää. Ja jos sua kiinnostaa enduro-aiheiset videot, niin tilaa ihmeessä kanava. Tänne näitä aina pompahtelee silloin tällöin. Mut hei, me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moro!